Sä olet tullut tänne Ouluun tällä viikolla oletettavasti juhlimaan sun 60-vuotiaita. Torstaina sä ensin johdat sinfoniakonsertin, jossa tulee Kriikunkarin kanssa Tiensuuta. Sitten siellä on Pärttiä, Prokofjevia, Šostakovitšia. Sitten vielä perjantaina päälle päätteeksi sä soitat viululla soolokonsertin, jossa tulee 300 vuosisadalta aika upeaa ohjelmistoa. Oletko koskaan ajatellut, että nämä syntymäpäivät voisi pitää silleesti, että sä vaan pönöttäisit paikallaan ja shämppislasi kourassa kuuntelisit kehuja? En mä oikeastaan ole ajatellut niin. Ja siis tähän vielä, kun pidetään tämä duo-konsertti Jouko Laivuoren kanssa, niin siihen liittyy se, että on 35 vuotta mun ensikonsertista. Mä tajusin, että no se nyt ei ole niin ihmeellinen luku se 35, mutta kun nyt samana vuonna täytän 60 ja on siitä ensikonsertista ton verran ja Jokella oli mahdollisuus kanssa tulla tänne, niin se on kiva yhdistää nämä asiat. Mä myös äsken Rovaniemellä tein vastaavasti oman Lapin kamera-orkesterin kanssa, että tein orkesterikonsertin ja sitten me pidettiin resitaali liittyen nyt näihin juhlintoihin. Sitten vielä se pointti tämän viikon suhteen, että Jukka Tiensuu, säveltäjä, täyttää 75 vuotta tällä viikolla, niin se oli myös yksi aspekti tässä kaikessa, että haluamme myös juhlistaa sitä ja häntä ja hänen musiikkiaan Kari Kriikun kanssa. Tässä torstaina sinfoniakonsertissa sä johdat Šostakovitšin ensimmäisen sinfonian, ja siinä Šostakovitš 19 vuoden nuoresta iästään huolimatta jo etsiytyy aika syvien traagisten ajatusten äärelle. Onks tää biisi sun mielestä hyvä juhlakappale? Minun mielestäni se on, koska siinä on niin paljon erilaista energiaa. Siinä on kyllä nämä traagiset aspektit, jotka hänellä sitten voimistui vielä entisestään myöhemmin, mutta kyllä tässä on myös nuoren miehen näyttäminen ja näyttämisen halu ja energia ja innostus ja taitavuus. Ja siis se on semmoinen wow-kappale, että siis mitä ihmeellistä tämä nuorukainen, mihin hän pystyykään ja mitä sen on täytynyt olla sen ajan ympäristössä, missä hän sen sävelsi. Ihan shokeeraavalla tavalla lahjakasta tekemistä nuorelta säveltäjältä, niin mä näen tässä niin paljon myös tätä näyttämisen halua ja elämän energiaa tässä kappaleessa. No kun sä johdat tätä biisiä nyt, niin vieläkö sä itse löydät itsestä sen 19-vuotiaan, joka heittäytyy tähän Šostakovitšin ensimmäiseen sinfoniaan? Jollain tavalla joo, kyllähän sen, siinä niin kuin esittäjän näkökulmasta niin kyllähän sä myös olet tavallaan näyttelijä siinä mielessä, että sä aina musiikin mukaan sä menet sisään siihen, mitä se on ja mitä se on ollut sille säveltäjälle. Jos ei tietoisesti, niin tiedostamattomasti, niin kuitenkin sä elät sitä hänen ajatusmaailmaansa hyvin pitkällä. Että kyllä se nuori Šostakovitš on jotenkin hengessä koko ajan mukana siinä.